Kaikki ääni valmis. Okei. Ja aloitetaanpas. Anteeksi. Noniin. Aloitetaan vaan. Noniin. Mä toivon sillä aikaa tän kiven tästä näin. No niin, hyvä heitto sieltä. Okei. Noniin. Auto menee tuohon. Here I am. Rocking like a hurricane. Noniin, nyt. Noniin. Mistä rahaa löydy? Okei, testaas. Sukulainen. Tieto on voimaa. Jatku. Eka lähti kynsiästä. Joo. Tieto on voimaa. Ei! En ole kotona auttamassa mua. Vana on äiti jättänyt tänne yksin. Ali meissä tippaa. Luonnakasta ollaan oltu. Näin myöhään tullaan kotiin. Kyllä. Ai vettä. Ei ylimääräisiä ääniä jätkät! Missä sitä ollaan oltu? No, kylällä. Jonkun naisen luonnakasta ollaan taas oltu. Näin myöhään kotiin tullaan. Johannes kävelee eteenpäin kuvaa. Tää on siinä ulkona kuvasta. Johannes puhuu kovempaa. Täällä on mitään kyllä sanomassa. Älä sano keskenoton! Joonas! Älä kommentoi tollasia keskenoton. Ei täällä kuulu vittu yhtään No mitään. ei niitä ääni, tossa ei näy suunliikkeet, sillä ne voi ottaa toistotoista ne äänet. Jos on jonkun naisen luona vai? Noin myöhään kotiin. Missä sä oot ollut? Ota tää! Menin vettä hakemaan. Oli nopea. Vitu kääppiö. Okei, kiitos. No joo. Ja hyvä saunapallin tästä saa. Ota 70-luvun cellphone. Halo? Olkaa hyvä. Anteeksi, isä. Vittu, sori mä menin sekaisin. Poikki. Mitään hätää, Vilja. Vittu. Viimeinen taistelu on alkanut. Mitä Vilja tekee? Nyt äkkiä! Tiedä missä joka on! Kiitos! Ihan vituun!